Selviättekö te nyt varmasti keskenänne? Ole ihan huoleti, äiti kulta. Olkaa varovaisia tulen kanssa. Mamma kulta, sinä sanoit siitä jo. Hillo on hyllyllä tutulla paikalla. Sanoit jo senkin. Ai, sanoinko? Ja peskää sitten lakanat ja siivotkaa talo joka päivä ja... Ei nyt joka päivä ja muistakaa... Nyt meidän täytyy kiirehtiä, ettemme myöhästy vihkiäisistä. Joudumme kulkemaan yksinäisten vuorten yli. Ai niin, niin totta. Pitäkää huoli itsestänne. Palaamme niin pian kuin mahdollista. Voinhan luottaa teihin, niskuneiti ja nuuskamuikkunen. Juhlikaa ihan rauhassa. Koettakaa te pitää hyvää huolta itsestänne. Muistakaa tuliaiset! Älkääkä unohtako minua! Et saa mitään! Millä perusteella? No, älkää pelätkö. Tuon jokaiselle jotakin. No, nyt me lähdemme. Hyvää matkaa! Pitäkää häissä! Kiitos. Hei! Hei vaan! Saanhan minä syödä nämä. Sen kun syöt, mitä pöydällä on. Tästä päivästä alkaen talousopettaja lapsia! Ajatella, että me olemme talon isäntiä. Niin, ai minä haluan nukkua ulkona kukkien keskellä. Hei, saanko minä ehdottaa? Mennään joelle uittamaan tukkeja. Ai nyt heti vai? Mennään. Minä tulen mukaan. En minä voi, kun en osaa uida. Lipsu, älä aina marise. Minun on vaikea pysyä tasapainossa. Lipsu, älä pyöritä tukkia. Hoi, on vaarallista seistä. Käykää istumaan. Lipsu, pysy aloillasi. Ei tästä tule mitään. Takakäpeläni ovat kuin makaronia. Hoi, minne te kaikki katositte? Muumipeikko, niiskuneiti. Jauhu, kuka auttamaa? Kipsu, älä hölitse. Tässähän on matalaa. Totta, jalat ylettyvät pohjaan. Hei lapset, mitä te olette tekemässä? Anteeksi, me... Tulkaa heti paikalla pois vedestä. Joki on liian vaarallinen leikkipaikka. Hukutte vielä. Hän näyttää Hemulilta. En tunne. Saanko kysyä, kuka täti on? Se ei kuulu teille. Ylös vedestä nyt ja sassiin, lapset. Joo. Kuka kummassa tuo vanha käkkä on? Kyllä te säikäytitte minut. Muistakaakin, että se oli viimeinen kerta, kun teette tuommoista. Joki on vaaraton, ihan matala. Kaikki joet ovat vaarallisia. Ajatelkaa, mitä olisi tapahtunut, jos en olisi ehtinyt väliin. Me leikkisimme kaikessa rauhassa. Totta vie! Äitini olisi samaa mieltä kuin minä, jos hän olisi täällä. Me seilaamme tukeilla alinomaa, eikä meille ole koskaan sattunut mitään. Teillä on ollut onnea. Äläkä ole nenäkäs, nuori mies. Vaikka ette olekaan vielä joutuneet onnettomuuteen, se ei tarkoita, etteikö sellainen olisi voinut sattua tänään. Nyt saatte johdata minut kotiinne. Onko selvä? Siinähän kotiinne on. Puhun äitini kanssa. Äiti ja isä eivät ole kotona. Ai, milloin he palaavat? Eivät vielä pitkiin aikoihin. Vai niin? Äiti ja isä lähtivät sukulaisemme vihkiäisiin noiden vuorten toiselle puolelle. Voi hyvä tavaton. Ja te joudutte olemaan omin päin, kunnes he tulevat takaisin. Hyvä rouva. Me osaamme huolehtia itsestämme. No ette varmasti osaa. Vanhempanne ovat ajattelemattomia, suorastaan vastuuttomia. Äidistä ja isästä ei saa puhua pahaa. Ei niin! Ja kuka rouva on? Ja minä en ole sitten teille mikään rouva. Sanokaa minua Hemulitädiksi. Hemuli, joka asuu täällä, on minun veljeni. Voi hyvä luoja, mikä sotku!
Tämä jos mikä todistaa, että te selviää yksin. Muumimamma ja muumipapa eivät tule takaisin vielä pitkiin. Aivan niin, minä pidän teistä huolen. Oho. Nyt tulee toinen ääni kelloon. Alkakaa siivota. Tässä on riepuja. Rouva. Ei rouva, vaan hemulitäti. Mikäs sinun nimesi on? Minä olen Muumi, Muumipeikko. Vai Muumipeikko? Eikö tädillä ollut tarkoitus mennä Hemulin luo? Niin juu, Hemuli odottaa jo tätiä. Oi, ei mitään hätää. Veljeni ei tiedä, että olen tulossa, enkä saisi sen siunaaman rauhaa, koska ajattelisi vain teitä. Minä en voisi olla niin vastuuton, että jättäisin pienet avuttomat lapsiraukat päiväkausiksi kotiin. Taas täti puhuu rumasti. Niin puhuu. Sanoitko jotain? En. Kuolen nälkään. Ruoka on pian valmista. Niiskuneiti auttaa tätiä. Minä lyön vetoa, että ruoka on pahaa. Oho. Mikä sinulla on nilkassa? Nilkkarengas. Se ei ole sopivaa. Pienet tyttöset eivät käytä nilkkarengasta. Ai. Aikuisena voit vapaasti tehdä itsesi naurunalaiseksi. Niin, mutta kun... Minusta nilkkarengas on kaunis. Ai, sinä tainat olla nuuskamuikkunen, hm? Vaatteitasi pitää paikata, ja tuskin niitä on koskaan silitettykään. Luulin, että olisimme saaneet olla keskenämme. Nyt ollaan kiipelissä! Muumimamma ja muumipappa olivat paljon mukavampia. Anteeksi vain, mutta minä lähden nyt. Oi, älä vielä lähde, nuuskamuikkunen. Älä pahastu. Minä en voi sietää tuota käkättävää hemulitätiä. No niin, keitto on valmista. Näyttää maukkaalta. Onko pöytä katettu, muumipeikko? On. Nuuskamuikkunen. Nuuskamuikkunen. Nuuskamuikkunen lähti, koska hän näki millaista soppaa on tulossa. No niin, käykää pöytään istumaan ja maistakaa keittoa. Joo. Yksi on poissa. Nuuskamuikkunen pakeni. Myy. Kuulepas myy, noin pienten tyttöjen ei sovi puhua kädet puuskassa. Missä nuuskamuikkunen asuu? Teltassa joen rannalla. Teltassa? No sitten minun täytyy viedä hänelle keittoa. Mutta... Syökää nyt ennen kuin jäähtyy. Muumimamman keitto näyttää maukkaammalta. Varmaan hirveän makuista. Niin. Minä tiedän olevani hyvä kokki. Maistakaahan nyt, olkaa hyvät. Kiitos. Kiitos, kaunis. Parempaa kuin odotin. Maistui ihan yhtä herkulliselta kuin muumimaman keitto. Enkös minä arvannut? Eikö olekin hyvää? Nipsu saat lisää, jos haluat. Maistuuko myy? Varmaankin herkkua sen mielestä, jolta puuttuu makuaisti. Se on oikein. Au! Miksi sinä putkit minua? Täti saisi mennä pois. Ei tämä ihan äidin keitolle vedä vertoja. Vai niin? Mutta minusta tämä on oikein hyvää. Oletko sitä mieltä? Olen. Hauska kuulla, teen huomennakin aamiaiseksi jotain oikein hyvää. Minä tahdon lisää. Se sopii. Nipsu on oikea syöttöpossu. Nyt täti ei lähde pois kulumallakaan. Hirveä nälkä. Myy, älä sottaa. Ruokaa ei saa ahmia. Nipsu ei saa vilkuilla ympärilleen, kun on lusikka suussa. Muumipeikko ei saa hörppiä niin, että kuuluu ääntä. Myy, ylärpäät pois pöydältä. Rouva, saanko lisää? Älä sano minua rouvaksi, vaan tädiksi.
Tähdet tuikkivat. Muuska muikunen! Luovat valoaan. Siinähän sinä olet. Hemulitäti. Toin sinulle keittoa. Täti on kiltti. Sinä tosiaan asut teltassa. Niin asun. Eikö teltassa asuminen ole epäterveellistä pidemmän päälle? Nuuska muikkunen. Hei. Tulitko meille yöksi? Jos se käy. Keitto oli hyvää, mutta en kestä tädin nalkutusta. Pohjoisessa näin sen valtavan valaan. Oi, entäs sitten? Sitten menin Peuravuorille ja siellä kohtasin taikurin. Eihän. Valvovat vielä. Kerro, mitä sinä sitten teit. No, sitten olin yötä vanhassa rappeutuneessa linnassa ja kuinka ollakaan keskellä yötä. Miten myöhään te aiotte valvoa? Teidän olisi pitänyt olla unessa aikaa sitten. Rupeamme heti nukkumaan. Muumi? Minäkin panen silmät kiinni. Hyvä. Sillä lailla. Haluan kuulla sen tarinan loppuun. Jos puhumme kuiskaten, täti ei varmaan kuule alakertaa. No niin, mitä sinä näit siellä linnassa? Kuunteles. Raskas ovi avautui narahtain ja esiin tuli vanha kuningas kruunu päässä. Mutta hän olikin pelkkä luuranko. Älä! Niiskuneiti, sinun pitää painaa paljon kovemmin, että lika irtoaa. Ai! Pikku myy, sinähän vain töpöttelet harjalla lattiaa. Ai niinkö muka? Luuta tänne. Käytä harjaa näin. Aa, sujuupa setäniltä somasti. Joko opit? Täti voi siivota, kun osaa niin hyvin. Pidä pienempää suuta, nuori nainen. Kyllä, täti. Älkää maatko nurmikolla! Huh? Ruohikko vilisee inhottavia hyönteisiä ja matoja. Kyllä te olette vaikeita. Mikä nyt on vialla? Pudistelkaa itsenne hyvin ennen kuin tulette sisään. Milloin muumimamma ja muumipappa tulevat kotiin? Eivät ehdi ainakaan tähän hätään. Tarkoitatko, että meidän täytyy jatkaa entiseen malliin? Minä en käsitä tätiä. Meidän täytyy ajaa täti pois! Mutta millä keinoin? Minä toivon, että mörkö tulee tänne ja säikyttää tädin tiehensä. Täti säikyttäisi mörön pois! Niin siinä kävisi. Niin varmaan. Auttaisikohan myrkkykäärme? Voi miten ihana tuoksu. Täti, minulla on asiaa. Kas niiskuneiti, tulit juuri sopivasti. Maistapa näitä pikkuleipiä. Juu. Hyvä. Onko? Olen iloinen. No miten voin auttaa? No sitä vain kun märkä. Hemulitäti. Säikähtikö täti mörkää? Niis kun äiti kilttiällä mainitse sen olion nimeä. Mörkää jos mitä minä pelkään. Niinkö? Sepä mainiota. Jehuu, nyt löytyi keino. Pian olemme vapaita. Taas neula pisti minua. Kuinka hän onnistuu? No niin. Oho. Oh.
onnistuimme! Täti pelästyi! Täti tosiaan pelkää myrkkyä. Mikä tömähdys sisältä kuului? Tätä tapausta minä en kyllä unohda ikinä! Huomenna täti on jo poissa. Ties vaikka hän lähtisi jo tänä yönä Käpälämäkeen. Huomasitteko tädin ilmeen? Ai tästäkö olikin kysymys? Arvaan, ette te pidä minusta. No ja... Lähden huomenna aamulla heti herättyäni veljen luo. En viipynyt täällä kauan, mutta täytyy sanoa, että nautin siitä. Kiitos. Minulla on nälkä. Oma syynne, kun ette syöneet minun keittämääni soppaa. Ai että se himulitädin soppa oli herkullista. Soppa ja soppa, kuka välittää sopasta? Nyt me saamme tehdä mitä haluamme. Ja minä voin pitää käsiä puuskassa vaikka koko elämäni ajan. Ei ole kovin naisellista pitää käsiä puuskassa. Suusuppuun, itse hörpit keittoa. Nuuskamuikkunen, aiotko lähteä? Tänään syö kalaa hyvin. Minä tulen mukaan. Nyt on satanut niin kovasti, että saamme varmaan paljon kalaa. No tule sitten. Joo. Minäkin tulen. Odottakaa minua. Hei, nyt he jättävät minut tänne yksin. Vaikka sama patua, minä lähden mukaan onkimaan. Myy, miksi et ongi? No kyllä luulisi, että kolme kalamiestä saa niin paljon saalista, että siitä riittää minullekin. Tule taas katsomaan minua. Samat sanat. Tule sinä katsomaan minua. Juu, pidä itsestäsi hyvää huolta. Samoin sinä. Kiitos nyt vaan kaikesta. Hemulitäti ei sanonut mitään. Totuuden nimessä olimme hänelle aika epäystävällisiä. Ai, täällä te kaikki olette ongella. Hei, Hemuli! Sisareni kävi tervehtimässä minua. Emme ole tavanneet pitkään aikaa. Ai niin, hän kehui, että te olette tavattoman luotettavia lapsia. Ai! Kilttiäkin te olette. Vallottomia vai? Sisko oli huolissaan minusta. Minä kun elelen yksikseni. Oi, tädin sateenvarjo! Seis! Kanala! Pelastetaan täti! Apua! Apua! Hemuli täti, koita kestää! Apu on lähellä! Täti, ota vavasta kiinni! Älä vain päästä otetta irti! Kiskotaan! Pelastus onnistui! Onneksi! Oletko kunnossa? Eihän hemulitädillä ole mitään hätää, eihän. Kiitos kysymästä, mummipeikko. Ihan hyvin minä voin. Hoi, minä pyydystin sateenvarjon. Nipsu. Nipsusta on tullut herrasmies. Paljon kiitoksia kaikille. Oli onni matkassa. Kiitos teille kaikille. Kiitos, kiitos. No niin, aletaanpa siivota. Edetkää reippaasti nurkasta toiseen. Muumimamma ja muumipappa tulevat huomenna. Minä pidän täällä komentoa siihen saakka. Myy! Juu, tiedän! Mutta ei sinun olisi tarvinnut pyytää tätiä takaisin. Se nainen rikkoo vielä meidän luumme. Eikä mörön pukukaan enää tehoa häneen, se on varma. Myy, mitä sinä siellä mutiset? Minäkö? En minä mitään mutise. Ha,
Ahoi, lapsukaiset, täältä me tulemme. Muumitalo on pidetty niin hienossa kunnossa, että voimme jättää lapset yksin milloin vain. Todellakin. Eikä. Ei mielellään yhtä pitkäksi aikaa kuin nyt. Hauskaa, että teillä on ollut ikävä. Olen iloisesti yllättynyt. Luulin, että meitä odottaa kaos. Niin olen minäkin. Kyllä teitä odottaakin kaos ensi kerralla, jos me vaan saamme olla ihan itseksemme. Minulla oli todella mukavaa. Kiitos teille, lapset.